ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään on sunnuntai, mulla on ihan perus duunipäivä. Iltavuoro kutsuu ja kello on nyt 7:05 aamulla. Mä tuossa herättelin Jereä justiin. Jere on lähdössä tänään siis sählyjoukkueensa kanssa viimeisiin turnauksiin tämän kauden. Ja ne lähtee siis Nurmoon asti tonne Etelä-Pohjanmaalle. Ja Jeren kyyti sinne turnaukseen lähtee siis, oliko se 20:10, niin me tässä tehdään kaikki esivalmistelut ennen sitä ja mä vien Jeren sitten sinne, mistä ne lähtee ja käyn varmaan kaupan kautta ja sitten on vielä tallityöt ennen töihin lähtöä, niin hommaa riittää. Täällähän olikin yllättävän rauhallista vielä tähän aikaan aamusta. Eihän täällä ole ketään. Tänä aamuna pitkästä aikaa tuntuu ilma lämpimämmältä. Eilen ja viime päivät on ollut ihan tosi kylmä aamusi. On saanut ravata ikkunat, kun on lähtenyt aamuvuoroa. Mutta nyt aurinko vihdoin paistaa tuolla. Että ehkä se kesä täältä vielä tulee. Huomenta, Jere. Huomenta. Mitkä on fiilikset näin peliaamuna? No, hyvät. Hyvät. Jännittääkö? No vähän. Ja joudut lähteä ilman mammaa noin kauas? Ei se mitään haittaa. Pärjääksä? Joo. No niin. Reppu on pakattu. Pelaaja on valmiina. Ja kohta lähdetään. Mitäs kello on? Kello on 10:50. Tuossa reilu 5 minuutin päästä lähdetään ajaan tuonne kohtaamispaikalle. Mitä sä touhaat? Ettei vaan mee heinät lantalaan, niin syö nyt sitten ne jätteeksi luokitellutkin heinät. Kello on 12:20. Jere läks tosiaan Etelä-Pohjanmaalle peleihin. Ja mä tulin justiin tähän parkkipaikalle. Mä kävin tekemään tallityöt ja fiilistelin vähän Villen kanssa siinä kevät auringossa. Ja koska mä lupasin Vilmalle, että mä käyn sushibaarissa, mutta kun se ei ollut vielä auki, se aukesi vasta 12 ja olisi tullut vähän kiire sitten, kun pitää iltavuoroa, niin mä hain sitten mäkkäristä ruokaa. Joo, hyvin etenee tää elämäntapa remontti. Nyt on kyllä viime aikoina tullut herkuteltua vähän liikaa, mutta eipä me siitä oteta ressiä. Kyllä tämä tästä vielä iloksi muuttuu. Ei vaiskaan. Ihan hyvällä mallilla mulla on tää mun projekti. Enkä viitti ottaa turhia paineita, koska elämästä pitää myös nauttia. Kello on kohta 1:30 ja mä lähden tästä pikkuhiljaa töitä kohti.